Toivottavasti täällä ei oo Tää alkoi jo. Okei, toivottavasti täällä ei oo pahinta. Sun äänitilanne ei oo ihan pahin kuin sitten. Ei ole. Täällä on paljon puuta ja paljon autoja. Ei ole. Ei enää oo autoja. Mennään Mennään kauppaan. Lähellä autotietä. Kyllä. Joo, eli tää on mä haluun, mä oon Raul Roponen. Sitten tää on tämmönen Et kerro mun nimeä. Tää on tämmönen random äijä. Ja sitten... Sano mua Allupatiksi. Joo, Allu. Eikö se oo se sun... Sähän teit sen Dark-videon. Joo. Ja. Tää on mun kaveri. Me mennään kauppaan. Ja tää äijä aikoo... Mulla ei yhtään rahaa. Mulla on vaan 25 senttiä. Niin tää äijä aikoo ostaa mulle keksit. Ja sitten mä aion maksaa sitä takaisin. Toivottavasti meidät ei kikata pois tästä kaupasta. Niin, meidän pitää tehdä se nopeasti. Todella nopeasti. Mä teen sen. Ja koska tää video todennäköisesti olemaan jotain 5 minuuttia, niin sen takia se on näin päin. Et sä voit tehdä sen niin, että sillä aikaa kun voin sä kattaa maksat sen, sen. niin sä vaan niinku blurraat sun naaman. No, bro. Miksi et? Noin multia tänne taakse. Tai sä voit vaan tehdä niin, että sä laitat sen mustan baarin sun silmien eteen. Right. Meidän pitää olla nopea. Tietysti vedetään. Ladies first. Oi hemmet! Oi kamera! Tällainen keksejä. Okei, sun kortti on siinä. Älä näytä sitä. Joo, 90 senttiä kiitos. Alright. Kiitos. Kiss. Päivän jatkoa. Samoin. Käytiin jostain keksejä. Mun pitää ottaa tästä. Mitä sä otat? Torilla. Lavidaa! Mä voin tehdä jollekin random autolle. Tää Okei. voi olla historiaa. Tän channelin ensimmäinen... Tossa tulee ajettu auto! Oh fuck. Toi on periaatteessa niinku... Jos te ette nähnyt siinä kamerassa, mä voin tässä niinku kamerassa. Toivottavasti toi tyyppä ei nyt suutu meille. Tää on periaatteessa mitä se ajoi ennenkin. Mä en oikein tiedä mitä mä teen. Mä jotenkin niinku mun kurkkua niinku työnnä eteenpäin, et siitä tulee niinku... Toivottavasti se tyyppä ei suutu meille. Kruunuhaan Katajonokka. Hei, tätä voi käyttää saunassa. Hei sinä, säkin oot mun kaveri. Ihan varmasti. Oi, mulla ei idis. Sulla on idis, kato toinen tyyppä. Mä vihaan Mä vihaan. Sä et oo se pikkukakkosen juttu siitä varokaa heikkoa jäätä. Sä et oo se lintu siitä. Mä tulen.